Nyt lähdetään ajamaan, ei jaksa puhua, ei jaksa tehdä mitään. Miksi ollaan ajettu aamun 5 lähtee ja hirveällä kyydillä tänne Ruotsiin? Mihin sitä olleet tultu? Tai siis vaivaiset 5 kappaletta tulee näitä. Tässä on mitattu valoteho jotakin, mitä oli 14 000 lumenia. Oli niin hyvä, että henki lähtee. Lähtikö taas vähän lapasesta tämä homma? Hyvää huomenta. Kello on varmaan 5:08. Sitä lähdetään heti aamusta paineleen. Joo, sen näin lämmin ole tuolla pihalla. Kello on nyt tasan tarkalleen. Eikö tuosta joku kello? 5:14. Ei tää huvikseen herää näin aikaisen. Mutta katsotaanpa tuossa jossain vaiheessa, miksi herättiin näin aikaisen. Nyt lähdetään ajamaan, ei jaksa puhua, ei jaksa tehdä mitään. No niin, sitä on ajettu melko monta kilometriä, kello on tuossa varmaan 8. Niin tulla puraseen tähän jotakin aamupallaa ja vessassa käymään. Ei mitään, mennään tuossa käymään ja meillä on nyt kohteeseen varmaan semmonen tunteronen vielä. Hello YouTube! Tervetuloa pikkuhiljaa tähän videoon, kun alkaa kello olemaan 8 ja ihmiset on hengissä ehkä. Käytiin hakemassa vähän aamupallaa. Hotelli olisi kuulunut, mutta se olisi auennut joskus 6, eikö 7, niin ei keretty ihan sitä oottelemaan, kun vietä lähdettiin työntää, mutta joku tämmöset patongit vetää naamari ja pikkusen kahvia tässä ja sitten jatketaan meininkiä tuolla määrän päähän päin. Ei mitään, me syödään ja lähdetään jatkamaan matkaan, katsellaan. Hölömörry. Kellohan on, mitä se kello on? 9:30 ja ollaan ajettu tänään jo 425 kilometriä. Hirviä roikasu. Miksi ollaan ajettu aamun 5 lähtee ja hirveällä kyydillä tänne Ruotsiin? Nyt ollaan tässä ihan Tukholman jossakin holleilla. Eilen käytiin keskusteluja ja niin kuin aikaisemmalla videollakin oli puhe, että käytiin vähän palaveria, en kerro kenen kanssa, mutta Valostoren kanssa. Niin eilen sitten Eetulle terveisiä. Eetun kanssa käytiin keskustelua ja porinaa ja vääntöä. Ja nyt ollaan Ruotsissa Valostoren pihassa. Ja tuohon meille on tutun näköinen logo. On Veikkosellakin. Jonkun verran ollaan Valostoren kanssa tehty jo aikaisemmin yhteistyötä ja kysyttiin sitten, että kiinnostaa kyllä lähteä mukaan tähän meidän hienoon, mahtavaan, oikein järkevään reissuun. Vielähän mitään, nehän vasta sitä kiinnostaa. Joo, loppumatka on niin pimiä tästä kuule Oulun paahtaa. Jotenkin pientä tuikkua kehitellä keulaa ehkä. Joo, kyllä tuossa ensimmäistä kertaa kun tuli pimiä, niin hokset on niin paskat nuo valot, että se on pakko saada jotakin lampua. Ja sitten lähdettiin justiin ottaa vähän yhteyttä Valostoreen, että olisiko mitään hommia tuossa. Että sitähän henki lähtee, kun pimiillä pitää ajella. Vähän päästään tästä turvallisemmin sitten kotiin. Alkaa pimeeneen koko ajan, kun mennään ylemmäs. Mutta ei siinä mitään. Ja siksi jouduttiin tosiaan kaahata näin aikaisin aamusta, kun nuo ruotsalaiset ei kuulemma viiti olla lauantaisin, kun 10:00 töissä. Niin nyt ollaan tässä ennen 10 ja odotetaan, että joku tulee tänne ja katsotaan, mitä ne on meille keksinyt. Saa nähdä. Saa nähdä, päästäänkö täällä asentamaan, mitä tapahtuu. Kohta selviää lisää. Kyllä. Okei, katsotaan mitä täällä nyt tapahtuu. Mihin sitä on tultu? Bemari on tallissa. Tutun näköinen paikka, mutta ei ole aivan sama kuin Suomessa. Täällä on ruotsalainen Valostoren jätkä meidän kanssa. Poristaanpa sille vähän. Jos katsotaan pöytää tarkemmin, niin täällä on vaikka minkä näköistä tarviketta. On juomista ja työkalut on laitettu niin viimeisen päälle, ettei ikinä missään. Sitten tuo kiliviteline niin alkaa näyttää melko massiiviselta. Mallaapa sitä nyt ihan aluksi tuohon pikkuinen tuohon keulaan. Tulee meneekö hurjan näköinen? Lähteekö lavasta? No lähtee. Tää on vanha kiloa kuin kapulle. Tää hauvis kääntää tällä. Mutta niin oikeesti tuli just semmonen niin Vike äsken kunniaversolla, kun täällä on kaikki niin laitettu ihan viimeisen päälle pöydälle valmiiksi. Meille sanottiin, että alkaa täällä ennen 10 tai 10 täällä. Kello on 10:15, me ollaan hallissa sisällä. Ja
Kaikki niin aivan viimeisen päälle vehkeet valmiina ja halli on aivan viimeisen päällä. On komiaa tuttua heksakovaloa katossa. Sellainen tuttu pesuaineen tuoksu täällä. Tiedätkö, tämä pesuaine on jonkun verran haistellut tuolla. Tää tässä varmaan pestäkin tämä auto samalla sitten ennen kuin lähtee työntämään pohjoiseen päin. Tämä on aivan mahtava. Eikö kannata tuuskaamaan vähän valoa keulille? Tykkää tästä taas videosta ja tilaa kanava. No niin, katsotaanpa sitten heti kärkeen, että mikä valo meillä on tulossa keulaa. Tai siis vaivaiset 5 kappaletta tulee näitä. Valohan Pureluksin 9110 kennelonen ja musta versio. Paketissahan tulee tietenkin näitä kumiläpyköitä ja kiinnikkeitä ja systeemejä. Kattila on tommonen hirviän kokoinen. Kyllä tämä oli 9-tuumainen lamppu. Ja on tyylikäs ja näyttää ainakin siltä, että tuolla ehkä näkee jotakin. Se on kourasta pikkusen isompi tuo pallo. Kyllä mä uskon, kun näitä laitan keulaa se vaivaiset 5 kappaletta, että alkaa näkemään. Siinä on tuo töpseli sitten. Mutta en tiedä, on se kaunis valo tämäkin. Ja ruuvisäkki. Siinäpä alkaa olemaan sisältö koko lampusta. Pureluksi 910 Unlimitedi 175-wattinen lamppu tulee tonne. Kertaa 5. 23 senttiä tää halkasia tässä. Tosiaan kyseessä on melko jytkylamppu. Spottimainen valo tässä kyllä on, mutta meillä saattaa olla jotakin linssiä tulossa ehkä levittävää tai vastaavaa. Mikä kertoo lisää? Tämmönen hirviä palikka. Nää tulee 5 kappaletta. Mä en tiedä, taisi mennä vähän yli tuo valostoreen homma, mutta tässä on mitattu valoteho jotakin, mitä oli 14 000 lumenia ja pikkusen rapia. Aivan hirviä lamppu. Tämähän on Unlimited malli. Tässä ei ole mitään tehorajoitinta, niin tämähän ei ole hyväksytty. Eli mekkää ei pidetä tätä niin päällä ikinä, kun me ajetaan. Tää on vaan niin koristi. Tää on hirviän kokoinen. Mäpä voi mennä piiloon tänne. Tämmönen lamppu. On äkäinen lamppu. Tämä lamppu on yhtä hullu kuin meidän reissu. Eli sopii meille. Mennään laittamaan autoon paikalle. Joo, näitä sitten kun on 5 kappaletta, niin näyttää aukoa kaikki nämä lamput. Ei mitään, kun otetaan tavarat esille ja laitetaan asentaa. Siellä on kaikki pihalle nuin ja siihen riviin. Oho. Alkaa olla lamppu. Saa nähdä miten ne istuu tuohon keulaan. 5 lamppua yhtä leviä kuin tämä auto, mutta katsotaan. Menee tietenkin tämä meidän hieno orkis reijittämätön keula. Ei kyllä sillä lailla, jos alkaa puskuria tarkemmin katsoa, niin joutuu sen tehdä uudestaan kuitenkin. Niin. Täräytetään ruuveja täyteen koko puskuri. No niin. Tää vähän taitella. Kilipiteli tosta. Käsipeli hommia. Milloin tämä olisi keskellä? Varmaan tuossa. Meni ruuvi poikki. Joo. Kyllä pyssyy se kun Ei mitään. Täällä menee melkein tehdä semmonen työjako, että laita sinä on lamput kiinni, mä lavettaa sähköjä. niin se häätyy. Purelux. Valmiit setit. Sitten on noita tukirautoja hirviä nippu. Aletaan lyömään romua keulaa. Siihen aika nätisti on istu tuo VRC-teliin. Nyt en nätistä, mutta on se siinä kuitenkin. Löydän tää sua päähän. Katsotaan. Mahtuu varmaan ihan just. Mahtuu se. Siihen tulee ensimmäinen kykloppi. Heittää pultin läpi tuosta. Melko jäätävät valot. Yksikin tulee tommonen auton kokoinen. Joo, ei mitään. Jonne ruuvaa lamppua keulaa. Otettiin tosiaan se työjako, että se laittaa lamput ja minä alan vettää johtosarjoja. Aivan niinkö oikein päin, kun Jonne on sähkäri ja minä metallimies. Niin tehdään nyt tällain päin. Mä alan vettää nyt lampulle johtosarjoja tuolta jostakin sukeltaa ja katsotaan miten äijän käy. Saadaanko virtaa lampuille asti. Saa nähdä. Melko parru johtosarja kyllä. Huhhuh. Pikku sulakkeen läkkässyt tuo. On niinkö jytyä. Nyt lopuu en tuosta, kun ei 3-9. Mikä 3-9? Ei 4. Tuu virta keskenään lyö päälle. No niin, se on kiinni siinä. Ei mitään muuta kun laitetaan lopuukin paikalle. Sähkötehtaalla niin alkoin katsoa mistä tää on virtaa. Täällä on tämä apuvirta, töpseli. Sitten OPD-portti ja jotakin moottorijohtosarjat tuommoista. Ja täältä
muovin takkaa meillä pitäisi löytyä sitten paikkaa virtaa. Tosiaan tuon näköinen on tuo pistoke ja tuolla on muttereita, mihin tulee sitten virtaa. Niin otetaan sieltä, laitetaan tuosta plussa sitten tuonne. Saadaan virtaa meidän valloille. Niin, on kyllä melkoisen näköistä touhua täällä. Nyt on lamput heftiset tuossa jotenkin. Kattokapa tätä. On meinaan tuikku. Vai mitä sanoo Vike? No mulla on tässä tämmönen lakunippu kourassa. Että. Huhhuh. Melko ärhäkän näköinen kun on tuo peltikin vielä tuossa. Saanahan mennäkö se edes kiinni koko pelti. Ei mitään, Vike vettää lakua meille tuolta, niin pitää laittaa nuo johot jotenkin. Jollakin sairaalla tavalla on kyllä hienon näköinen. Älyttömän komea. VRC:stä tulee E34. Kyllä ralliauto. Kyllähän nuilla näkee. Tämmöstä asentelua. Pitää alkaa suuntaamaan vähän valoa ja laittaa kiinni lopullisesti ne johonkin. Joo, tähän ei ole koko reissuna päässyt näppäjä sotkemaan. Niin. Nyt on tultu taas rassaamaan. Tää on hienoa hommaa, on viimeisen päälle. Tykätään niin kovaa. Joo, hyvä. No niin, ollaan vähän johtotehtävissä taas vaihteeksi, niin kuin ollaan ennenkin oltu. Pikkusen ahas väliin puikata tuolta välistä, niin kahteen mieheen. Veriste kable jumeekseen meni. No niin, tuolla on meidän rako, piuhan pätkä. Ja täältä peltien välistä tuolla on pieni reikä, mistä otettiin läpivientikomi pois eestä. No niin, viimeinen. On se kyllä huvittavaa, että täällä sitä ollaan yhtäkkiä jossakin Ruotsin autodude valostoreilla. Laittamassa vähän lampua. No niin, 5/5 johto. Oho, voin sanoa, että oli tiukassa tuo homma. Kattokaa. Yksi lappu piti ottaa eestä pois, kun oli niin ahasta. Mutta nyt on 5 johtoa tuolla. Kytketään jotakin johonkin ja laitetaan lamput kiinni ja sitä rattaa. Se on niin mukava, kun on kaikki johtoset ja kaikki niin valmiina, niin tarvitko kliksautella paikalle ja laittaa pellin sisältä kaikki kiinni, niin on niin helppo. Ai että, on se hienoa, kun tämmöstäkin sai tuo asennuspöydälle. Eikä se juulata. Oli niin hyvä, että henki lähtee. Meni johonkin pikkusen väärään Tää on hyvä Juokaa tätä. No tuossa hyvä, tää on niinku takana. On, se on hyvä. Kertokaa kommentteihin, onko hyvä. Mun mielestä ainakin. No niin, katsotaanpa räjähtää koko auto, mikä syttyy palaamaan, vai mitä tapahtuu, kun lyö herätteeseen virtaan. Yksi palaa. Ootapa, kun mulla oli joku huono sitten. Kylläkään nuo pelittää. Pikkusi... on kirkka. Mikä hirveä sihinä sillä? On ne kirkka. No, on vain. Joo, joo. Siinä alkaa olleen lamppu. Pitäis varmaan kilpi vielä läppästä kiinni tuo. No niin. Suurin piirtein keskelle alle johonkin. En tiedä, onko se yhtään suorassa, mutta sinne se meni kuitenkin asettu. Hyvältä näyttää. Sopii jotenkin tuo vihreä kilpi tuon lisävallan kanssa. En tiedä miksi. Tulee vielä joku rallikilpi. Vaikka en tiedä, onko semmoisen edes olemassa, mutta jotenkin näyttää kyllä aika hyvältä. Pitäis tää meidän puuhavet täällä touhua. Johtotehtävissä taas jälleen, että... Niin se johtotehtävissä, joo. Tässä ei kyllä kauan meikko tämmöisellä valmiilla seteille laittaa näitä vehkeitä paikalle. Tosi näppärä kaikki valmiina. Kaikki remekkaan pitäisi toimia kaikki. Ei toimi yksikään. Virra päälle. Toimii. Onhan se komian näköinen VRC-ralliauto. Hirviän kirkkaat. Pystyy Eurooppa-kitkollakin ajaa hyvin, kun sulla on eestä lumeikkoa ajanut. Et varmaan tuu sen kameran kanssa katsoa niitä piuhoja. Mikä? Jäätävän metrilakupaketti. No mitä tälle voi, kun täällä on 100 000? No voi sen ne laittaa hienommin. Kyllä mä laitan ne kohta hienommin. Et kuvaa niitä piuhoja. Tässä periaatteessa pelti mennä kiinni. Katsotaan mahtuuko valojen kanssa tuo pelti kiinni. Jollakin ihan sairaalla tavalla näyttää tosi hyvältä. Oikeesti. Niin, se on ralliauto. Joku yskän puuska tuli siltä vielä. Salainen puuska. Lähdetään katsomaan tommosia suojia noihin. Keltaisia hajottavia jotakin vastaavia. Käyn kurkka. Ai niin jo, ja vielä sen verran. Meillä on polttimopalo tuosta autosta. Pitää vaihtaa sekin. Käy kattoo, kun täällä valostore Ruotsin myymälässä meille polttimo. Myymälään tiemme käy. Katsotaanpa. How's it going? It's going good. Nice.
Do you have this kind of bulbs? H1. Is it halogen? Yeah. Halogen, yes. I think we need. This Two. is burned, but both sides low Yeah. beams, like wood bulbs. Ralli Englanti. Et hauku mun englantia. Finnish English crazy. I had that one in my previous car. With This? halogen, yeah. Ah, okay. The That difference might be is significant. It's more, if you think of the regular bulb, like kind of like like the fruit orange level of orange, yeah. that one is more like a lemon. Okay. So it's wider. Okay. It's not white, but Yeah, it's, yeah. and the light pattern is significantly better. Ah, okay, yeah. Yeah, We yeah. can take that one. Yeah. That's maybe. Yeah, I think that's cool. Yeah. Ah, That one. I think that's cool. Kyllä tuolla varmasti näkee paremmin. On kyllä varmasti jäätävää eroa tuossa. Yes, Yeah. thank you. Thank you. Saatiin uusi polttimo tuolta, tai 2 polttimoa, vaihdetaan ne uusiin nuo lyhyen valon polttimot. Kyllä tällä ruotsalaiset, kun vissiin niin sukukieli englannille tuo ruotsin kieli, niin puhuu kyllä todella hienoa englantia täällä. Mukava olla tämmöisessä maassa. Hajuaa niin kuin autossa. Mä ihan rälläkä. Aivan. No niin. Lyöhän paikalle nuo. Okei. Okay. Liitin kiinni. Noin. Polttimon reikäänsä. Joo, kyllä se noin päin oli. Noin. Ja näin meillä on uusi polttimo. Sitten mitenhän tämä nyt meni tonne. Ehkä noin. No. Uskalletaanko kokeilla, että toimii? Toimii. On se aika paljon On kirkkaa. se kirkkaa, mutta on kyllä niin paskaset linssit nyt. Että Mutta meillä meni tosiaan tuossa reissun varrella, varmaan silloin se on räjähty tuo polttimo, kun tuossa on niin jäätävä kivi. Rikki tuolla siitosta. On siinä heti eroa. näkyykö kameralle? En tiedä, hoksaako tää kameralle, ei varmaan. Mutta on eroa kyllä. No, eipä tämmöstä pikkupolttimasta muutenkaan mitään tehoa lähde, mutta olisi vähän parempi. On se parempi kuin palannut polttimo. Nyt on polttimot vaihdettu. Kattilat on paikallaan. Ja pitäisi varmaan vähän jälkiä siivoilla. Kaikki toimii. Helposti meni. Yllättävää. Jonna meni vielä tuolla myymälään kysymään yhtä juttua, niin saa viimeisten tää vähän överi, pikkusen tuon verran överi. Homma loppuu ja sitten vielä aletaan viruttaa tuo auto oikein kunnolla. Semmoset lamput niistä nyt tuli. On kyllä todella härööt valot. Siitä ei pääse mihinkään. Katsotaan, jos niistä olisi vielä astetta häröömmät, mutta kyllä nyt nuilla ainakin luulisi kotien nähdä ajaa, aivan varmasti. Siitä tämä homma ei jää kiinni. On kyllä niinkö, on hienoa. On todella hienoa. No niin. Mitäs täältä löytyy? Mitä siellä on? Katsotaan. Jotakin lähtypaketteja. Joo. Katsotaan. Joo, mikä se tuommoinen mahtaa olla? Hello. Tässä on keltainen leventävä, kun tuo on pistevalo tuo 990, aika pistemäinen valo. Semmoinen leventävä linssi siihen päälle ja Vike nyt jostakin sitten halusi keltaiset. Kyllä mä sanoin, että tämä auto henkeen sopii nuo keltaiset kuin nokkapäähän. Joo, ollaan montaa mieltä, mutta keltaiset on tosi hyvät munkin mielestä. Kokkeilla laittaa paikalle yksi tämmönen, miltä näyttää. No sinne sujahti ja pyssyy kiinni. Semmonen. No mä sanoin, että tulee hieno. Kyllähän se näyttää ihan hyvältä. Lyö lopukin paikalleen tuohon läpsytellään. Menneekö överiksi? Menne. Noin. Siinä on nyt 5 keltaista palloa. Mä en nyt ihan tiedä omasta veistä, onko nyt parhaan näköinen, mutta kyllähän ne siihen silmä tottuu. Silmä tottuu varmasti. Hyvän näköistä. On Rallimalli. rallispekki. Sitten vielä tässä laittaa nämä tukirauvat kiinni. Tää laitetaan noihin reunimmaiseen nyt ja kokeilla, että pysyykö nuo keskimmäiset lapasessa, mutta otetaan sitten mukaan vielä lisää näitä, jos tuntuu, että ne alkaa liikaa väpisiä. Nyt on vähän modattu tätä kiinni, taiteltu ja käännelty ja väännelty. Ja nyt pitäisi katsoa, että menneekö se tuonne paikalle. Katsotaan, miten meidän käy tämän homman kanssa. Joo, siihen se asettuu. Sitten tuosta ruuvi läpi. Pitäisi pysyä. Pikkusen tuntuu pahalle porata tuohon puskuriin, mutta pysyypä ainakin kiinni. Päätettiin sitten laittaa kuitenkin joka ikiseen systeemikö. Ne sen verran tuossa heilu. Siellä alkaa olleen asennusvoiton puolella. Lamput on kiinni, tukirauvat on kiinni, piuhat on kiinni ja sitä rattaa. Seuraavaksi pitäisi alkaa pesemään tuo pirssi. Okei, täällä nämä ruotsalaiset
Autodromen työntekijät tuli näyttää, että mitä kaikkia on missäkin. On pikkusen kaikkia aineita. On kyllä ihmeellistä, miten on niin mukava kohtelu täällä. Viimeisen päälle. Siinä on mukava mies. Oh. Joo, Jonne sen pääsee pesemään autoa melko vehkeillä. Onko niinkö mukavia törsteitä? Tuttuja vehkeitä. On helppo pestä, kun tietää kaikki mitä nämä meillä. No se on tuttua homma. Vaan on se kyllä rapanenkin tuo auto. Eikö? Oh. Se kyllä huomaa, kun täällä aletaan suolaamaan teitä. Niin. On kyllä sen verran rapanen tämä auto, että huhhuh. Jonne pesee tuota autoa, niin mulle tuli tehtäväksi kasata tämmönen joku Dr. Dirtin tämmönen alustapesuun systeemi. Ihan järjestykseen täytyy kasata, ajaa vaikka tällä. Eihän tää nyt oo ollenkaan hyvä. Eikö nythän tää on vielä enemmän perseen? En selvästikään osaa käyttää tätä. Ehkä tällä nyt jotakin pesee, en minä tiedä. Kätevä! Joo, alkaa tämän päivän projekti olleen siinä. Ollut kyllä erittäin mahtavaa touhuta täällä Ruotsin valostorenkaat Autodromen tiloissa ja hallissa. Ja voi sanoa, että on niinku puitteet kunnossa ainakin tämmöiseen hommaan. Onko härskin näköiset? Otapa kommenttia. Lähtikö taas vähän lapasesta tämä homma? Pääsi vihdoin pesemään kunnolla tuo auto eikä vaan huljuttelemaan. Iso kiitos Autodromen Valostore. Jäätävä kiitos. Mukava mestat täällä. Tack så mycket. Mukavaa porukkaa. Niin, kyllä. Tack så mycket på svenska
to you, svenska autodude people. You were very nice. On tyylikäs kamma. Viimeisen päälle. Viimeiset siivolut alkaa olla menossa. Kello alkaa lähenee yhtä ja ruotsalaiset lähtee töistä pois, niin lähdetään mekin. Meillä kun tiukille meni 3 tunnissa tehdä tämä kaikki, mutta saatiin aikaiseksi. Nyt ollaan täällä lähössä. Käytiin kiittämässä tosi mahtavaa palvelua. Jätkä lattoo meille pikkusen kysyttiin yhtä, niin jätkä lapjoi kaikki. Ei mitään. Aivan viimeisen päälle. Thank you very much. Thank you. Bye. Yeah, thank you. Kun stäkki näitä hajuvesiä. Pistetään autokärryä vielä tuohon kaupan päin, niin se on valmis amispaukku. No ei mitään, halli näyttää olevan tyhjä, niin oli aivan viimeisen päälle käydä täällä. Suomessa ollaan Valostore Autoduden kanssa tehty jo muutaman kerran yhteistyötä. Nyt päästiin Ruotsiinkin kokemaan ja aivan yhtä miellyttävä kokemus täällä kuin Suomessakin. Viimeisen päälle ja jätkät on yhtä mukava. Vielä viimeinen silaus. Pikkusen meni kierroon. Se ei meitä haittaa. Oli erittäin siisti käydä täällä. Asentaa valot meidän auto. Nyt on tarrakin lasissa. Tuli kyllä aika härännäköinen setti. Noita 9110 Unlimitedejä tuli 5 kappaletta VRC-telineillä tuohon keulaan. Siinä ne on. Ehkä kyllä näkee kotia ajaa. Minkälainen oli Jonnen mielestä asennus ja pesu? Oliko niinku viimeisen päälle? Ei tätä voi liikaa riehua, mutta todella mukava kokemus. Kaikki meni nappiin ja täällä henkilökunta oli aivan uskomattoman ystävällisiä ja oli laittanut kaikki valmiiksi. Ja kaikki oli semmoista mukavaa ja hauskaa puuhastelua. Ja iloisena tuolla kävi välissä morjistamassa meitä. Ja ei voi kuin kiittää Valostorea ja Autodudeakin sen samassa. Ja meillä olisi tulossa arvonta. Vike varmaan tietää vähän lisää sitä arvonnasta. Valostoren kanssa oli puhetta sitten tietenkin. Alkoivat meidän kanssa yhteistyöhön myös tämän reissun kanssa. Arvonta olisi mahdollisesti tulossa, mutta kommentoi tämän videon kommentteihin, että minkälainen lisävalosetti meillä pitäisi arpoa. Niin katsotaan mitä te olette vailla ja mihin me pystytään. Jonkunlaista arvontaa on mahdollisesti tulossa. Kaikista nopeiten ja reaaliajassa pääset näkemään milloin arvonnasta tulee lisää, niin TikTokista. Vikes Oy Jokebous. Siinä meidän TikTokit käyttää muutakin haltuun. Ja sitten meillä on ollut myös pitemmän aikaa ja on vieläkin alennuskoodi Valostorelle. Jos sä haluat ostaa näitä lamppuja tai ihan sama mitä muuta, niin Valostorelle on semmonen alennuskoodi kuin Vikes10. Näkyy tuossa myös pesti ja detailattiin ja viimeisen päälle. Jonne on siinä aivan erityisen ykkönen tuossa detail-hommassa, mä en. Autoduden puolelle on semmonen alennuskoodi kuin Jokes10. Vikes Jokes. Saat alennusta, kun ostat systeemiä. Mutta aivan älytön kiitos Valostorelle, että lähti meidän sponsoriksi tällekin reissulle. Kakso mykke. Jospa tuolla näkis kotia ajella tuolla autolla. Jos nuilee näin, niin sitten on kyllä silmissä vikki. Joo, sitten ei pidä ajaa ollenkaan. Joo, valot saatiin asennettua. Aivan kuoleman nälkä. Yhden patongin tänään syön. Nyt etsitään ruokapaikkaa seuraavaksi. Pakko päästä syömään. Tultiin taas vaihteeksi tankille. Pemaari näyttää mukavalta. Oikeinkin komi. Viimeisen päälle. Hommat meni mukavasti tuolla Valostorella, Autodudella. Ollaan selvitty liikenteeseen, käytiin syömässä. Sitten pitäisi jossain vaiheessa vielä kun pimiä tulee, niin suunnata nuo valot ja katsoa, että näkeekö ne oikeasti yhtään mihinkään. Mä kyllä veikkaan, että näkee, kun on niin tukit lamput ja siitä on 5 kappaletta, että luulisi näkevä. Sitten työnnellään tässä samalla tietenkin täältä Tukholmasta Haaparantaa päin, niin pitkälle päästään. Matka taipuu. Jonne on nyt puikoissa ja tässä valitan tästä pinkasta, mitä se antoi tuolla Ruotsin Dudella, niin joku tuoksu tänne autoon. Ei ole koko matkalla ollut oikein mitään tuoksua täällä, niin katsotaanpa tästä koko läjästä, että mikä tuohon laitettaisiin. Okei, tämmöisiä vaihtoehtoja meillä on. Tämmönen Autoduden oma bubblegum, Autoduden oma cherry, strawberry. Sitten alkaa King kartturi. Tää on tämmönen kuin New Car. Tässä on hienosti tämmönen suhupullo. Vähän niinku tuo systeemi. Ja sitten on taas kartturin Green Apple. Okei, joo. Sitten on Vanilla. Tää voisi olla kyllä ihan hyvä kans. Joo, tommonen. Sitten on Fresh Mango. Okei, joo, semmonen. Ja viimeisenä löytyy tällainen kuin Forest. Metikkö. En tiedä haluaisiko, että autokärryä pusikolle, mutta mikä me näistä laitetaan? Kyllä vessassa ainakin oli se bubblegumi, se oli kyllä aika huima. Okei, bubblegumi, eli olisiko ollut jopa peräti ensimmäinen mitä mä näistä oli. Eli tämä Autoduden bubblegum. Pistetäänkö tämä sitten tonne taustapeiliin roikkumaan? No näin millainen mikreri kehittyy tuosta.
En tiedä, asennetaan paikoilleen se tuo. Siinä se on. On asennettu ja on hyvä tuoksu, on miellyttävä. On miellyttävä tuoksu. Bubblegum on siinä. Se on asennettu. Okei, morjesta. Pikkusen keltainen tunnelma täällä, mutta nyt on pimiä, pemarassa tuikut päälle ja tultiin suuntaamaan näitä valoja. Tämmönen näkymä on tällä hetkellä ja tosiaan nuo on kaikki 5 hajottavia päällisiä, niin varmaan ajoajaksi, kun on nyt ulkonäköseikka nuo keltaiset, niin otetaan tuosta 3 pois nuo kuomut ja jätetään noihin reunimmaisiin, niin ne hajoaa sitten nuo reunimmaiset ja 3 näkee pitkälle. Ei mitään, aletaan suuntaamaan. Tää on nämä pois tästä. Ensimmäisenä nämä keskimmäiset. Tää on ihan mihin sattuu. Nyt nähdäänkin ihan ojaa ja joka paikkaan. Kun on vähän valoisella suunnattu jotenkin suurin piirtein, niin laitetaanpa suunnata ja katsotaan kohta näkeekö paremmin. Otettiin nyt ajoajaksi pois nuo kusikattilat noista lampuista. Ja kyllähän nulla tuntuu näkevä. Joo. Tuntuu näkevä, huhhuh. Joo, vielä vaan. Vielä vähän se. Joo, vielä vaan. Siinä. Katsotaan miten Eurooppa-kitkat sutaasee tuosta. Alkaa se olevan talvia täällä kun Joo! Katsotaan miten äijän käy. Ujuiko täällä on liukasta, mä siitäkin kaatu. Joo, kai se siitä kääntyy. On pikkusen liukasta, kattakaa. Kitkan renkalla vähän hirvittää. No onpahan valoa, niin näkee aijaa. Valosta on. No niin, nyt pistää olisi lamput suuntailtu ja selvitty taas jonkun matkaa. Mennäänpä tonne huoltoaseman sisälle, mihin tultiin parkkiin ja katsotaan. Tänne tuulee niin paljon. Aivan jäätyy heti saman tien. Siinä on Pemara. Mutta hei, tulipahan asennettua tien päällä reissun keskellä kunnon lisäolot tuohon autoon. Tuosta kyllä vähän haaveita, silloin puhuttiin jossakin Teneriffalla jopa, että olisi siistuminen juttu. Sekin toteutui. Kyllä. On ollut kyllä uskomaton reissu, kaikin puolin. Se ei ole tehdä ja toteuttaa ja on soiteltu puheluita ja pietty palaveleita ja selvitetty ja ei mitään. Ajettiin Valostoreille ja laitettiin valot kiinni. Tähän loppuun vielä todella iso kiitos Valostorelle ja Eetulle varsinkin Valostorella. Terveisiä ja kiitoksia mahdollistamaan koko homman. Ja käyttäkää meidän alennuskoodia. Pysykää kanavalla, ottakaa ne kanavat haltuun, TikTokit ja kaikki muut systeemit. Niin pysytte ajan tasalla sitä arvonnasta. Kyllä. Mutta tältä videolta ei varmaan sen enempää. Me jatketaan tapahtumista. Ollaan tällä hetkellä tässä jossakin Sundsvallihuudella Ruotsissa. Painetaan kovaa kyytiä kotia kohti. Varmaan kohta jää jonkin yöksi ja nukutaan ja aamulla painetaan Ouluun. Tai huomenna painetaan Ouluun. Kyllä. Sitten tämä reissu olisi varmaan siinä, mutta katsotaan. Kyllähän se vielä on mahdollista tapahtua vaikka mitä meidän tuurilla. Oho. Mutta nyt ainakin loppumatkan näkee. Niin. Tämä on kyllä niin pimiä maa tämä Ruotsissa, oli melkein pakko saada nuo valot. Ei täällä katuvaloja niin kuin Suomessa. Ei ja niin pimiä muuta tuntuu joka paikassa. Jos et ole vielä tilannut, niin ota äkkiä kanava haltuun ja heti. Tillaa meidän kanava. Tykkää tästä videosta. Kommentoi alle, minkä lisäolosetin haluat voittaa arvonnasta. Ei muuta. Semmoinen video tällä kertaa. Jep. Palataan astialle taas. Moro. Moro.